Moikka moi! Ja kuvasta näkyykin, mikä on tämänkertaisena aiheena. Nimittäin joulukalenteripeli on niin sanotusti alkanut. Ja Cosmetic for Lessiltä tilasin Essensen tämän vuoden joulukalenterin. Ja nyt sitten unboxataan sisältö. Ja vähän kyllä veikkaan, että tämä Essensen kalenteri tulee Suomeenkin. Niin kuin on aikaisempinaankin vuosina ollut. Ja lisäksi Essenseltä tuli sitten ainakin yksi tee se itse -versio. Se unboxataan sitten toisella videolla. Mutta ainakin omalla kanavalla niin Essensen joulukalenterien unboxaus on ollut yleensä aina se katsotuin video. Ja ihan ymmärrettävästä syystä, sillä on kumminkin suht edullinen. Ja Essence on merkkinä semmoinen, että melkein jokainen sen tietää. Tämä on tosiaankin Cosmetic for Lessiltä tilattu. Ja kalenterin takana on sisältötiedot, mitä en nyt tässä sen tarkemmin vilauta, paitsi sitten ehkä lopuksi. Ja kalenteri on tämän näköinen. Eli tämä on vähän tämmöinen, voisiko sanoa, että kirjatyyppinen. Eli tässä on 1, 2, 3, 4 tämmöistä niin sanottua kalenterilehteä. Ja sitten täältä löytyy 1 ja 2 tämmöistä niin kuin tyhjää sivua. Eli täällä saadaan sitten vähän seikkailla näiden sivujen välillä. Sillä nämä on tietysti vähän epäjärjestyksessä. Nämä numerot, mikä on ihan kiva, niin saa etsiä. Ja minun mielestä aika maltillisen kokoinen. Ei ole mikään semmoinen supermassiivinen, vaan ihan tämmöinen, mikä sopii laitettavaksi joko niin kuin pöydälle näin. Sitä sitten jos haluaa pitää sitä näin niin kuin vaakatasossa. Tai miksei ehkä menisi sitten tälleen niin kuin kirjatyylisestikin. Mutta itsekään en tiedä siis, mitä täällä on sisällä. Joten eiköhän aleta käymään luukku luukulta, että mitä täältä oikein löytyy. Ja luukku numero 1. Tai siis tiedän, että Essensen tuotteita täällä toivottavasti on. Ihan jykevän oloiselta luukulta vaikuttaa. Ja täällä on tämmönen teksti. Christmas Sparkle, synonym for my new eyeshadow. Eli onkohan nää vinkkejä sitten, että mitä näistä luukuista paljastuu. Eli täällä pitäisi olla luomiväri. Täällä itse on Eyeshadow and Brow Highlighter. Mä voin käyttää niin kuin shimmeri luomivärinä tai highlighterina. Ja tää on 1,5 gramman kokoinen, neutraalin sävyinen. Eli menee varmasti monella myös niin kuin ihan luomivärinäkin. Minnekäs minä nämä laittaisin? Jos laitan tuonne, niin ehkä ne pysyy siellä järjestyksessä. Sitten luukku 2 löytyy täältä. Christmas dinner, the perfect occasion to show my new lipstick. Eli täällä on ilmeisesti huulipuna. Essensen semimatte lipstick. Tässä ei ole mitään sävynumeroa tai muutakaan, mutta on siis tuommoinen punainen sävyltään. En sen kummemmin lähde tätä aukaisemaan, sillä en jätä tätä itselleni. Sitten luukku 3 on jossain. Tuolta löytyy. Täällä lukee Soulmates, people that confidently wear the same nail polish colors. Eli kynsilakka. Mini matte nail polish. Eli ilmeisesti mattapintaiseksi kuivua kynsilakka.
Ja tälläkään ei ole mitään sen kummempaa nimeä. On vähän tuommoinen minun mielestä pinkkiin taittava sävy. Sitten luukku 4. Sen näin jossain. Se oli täällä. Täällä lukee ironic. Me telling everyone that I have enough eyebrushes. Eli täällä on Sivellin Christmas Eyeshadow Shader Brush. Katsotaan miltä tämä näyttää. Liukuvärjetty, tosi kivan näköinen liukuväri. Tykkään. Sivellin harjakset on ehkä vähän ottaneet osumaa, mutta ihan tämmönen perinteinen. Taisi viimekin vuonna tulla aika samantyylinen Sivellin. Sitten vitonen löytyy tuolta. Happiness, this feeling when my brows are on fleek. Eli oletan, että kulmakarvatuote. Kyllä Brow Fixing Gel. Tää on väritön. Eli sopii melkeinpä siis kaikille. Sitten numero 6. Sekin on täällä. Nämä on osa luukusta semmoisia, että nämä on aika tiukassa. Nämä ei mennä oikein lähteä auki. Vai onko täällä sitten niin iso tuote, että... Wow, that I think when looking in the mirror seeing my complexion even and glowy. Täällä on siis puuteri. Face Perfecting Powder. Nää Essensen joulupakkaukset on aina ainakin parina vuotena ollut ihan supernättejä. Ja niin nytkin. Näissä on tämmönen kultainen painatus. Tää on läpinäkyvä, jossa on hienoja shimmer-partikkeleita, joka antaa semmoisen terveen näköisen glown, eli hohdon. Sitten hypätään luukkuun 7. Se onkin täällä. On. Piti katsoa, että ei se lupa numero 17. Täältä taitaa löytyä kynsitarroja. Cute. Me and my manicure when I am trying out my new favorite nail stickers. Täältä löytyy tämmösiä joulutarroja kynsille. Tän on ihan kaikki ei nyt ole jouluteemaisia, kun täällä löytyy rusetti, sitten on sydäntä, tämmöstä puhekuplaa. Niin menee myös ihan ilman jouluakin. Sitten 8. Tää on kanssa vähän tämmönen, mikä ei meinaa aueta. Ja täällä lukee Vekei, a good reason to get my lips in shape. Ja täältä löytyy Transparent Lip Liner, eli on siis väritön ja sopii huulipunille ja huulikiiloille. Ihan kiva idea laittaa tämmönen niin kuin periaatteessa läpinäkyvä tuote, niin ei ole sitten mitenkään semmonen väri, niin kuin väristä riippuva. Sitten, missä täällä on 9, tuossa. Täällä lukee smile, an expression that gets even more meaningful when wearing some lip gloss. Täällä on caring shimmer lip gloss. Ja tässä on kanssa tässä tämmönen
joulukuosi. Itse asiassa sama teema on tässä kalenterissa. Simmerinen hulikilta, missä on Castor and Peach Kennel Oilia. Mihin on tämmönen oranssin sävyinen tuo kultaisella simmerillä. Sitten kymppi löytyy tästä heti vierestä. Täällä on kuin Jolly, How I Feel When I Add Some Pearls to My Makeup. Ja täältä löytyy tosiaankin tämmöisiä pieniä kasvo- ja kynsille tarkoitettuja helmiä. Oletan, että nämä on niinku semmoisia perustarrakiinnitteisiä. Tai siis ei nyt tarra, mutta semmoinen liimapintainen kumminkin. Eri kokoisia löytyy piinivariaatio. Sitten täällä on luukku 11. Onkohan täällä joku sivellin? Tai kynsiviila? Excited me when I cannot wait to see what it's behind the next door. Christmas Brow and Lash Spoolie Brush. Eli kulmille tarkoitettu tämmönen harjas. Ei nyt voi sanoa ehkä siveltimeksi, mutta tavallaan se on. Mutta on tämmönen harja. Sitten luukku 12 löytyy täältä. Home, the place where all my favorite nail polishes are. Onpas tämä aika tumma sävy on valittu. Nimittäin tää taitaa olla ihan perus musta kynsilakka, ellei oo sitten hyvin tumman sininen tai joku tämmönen. Vai onko tää punainen? Nimittäin ihan kuin olisin nähnyt tuommoista. Nyt on pakko kyllä avata. Kyllä, tää on hyvin hyvin tumman punainen sävy, joka näyttää ihan oikeasti niin kuin mustalta, kun tästä katsoo. Mutta ihan on tämmöinen viinin punainen sävyltään. Sitten luukku 13. Self-care, my priority for today. Ja mennään kielikään taittua. Täällä on Holo Face Mask. Tää on tämmönen, olisiko kielimäinen. Vakuutusaika 15-20 minuuttia. Pestään pois. Ei ilmeisesti. Ei ole peel offi. On siis ihan pestävä. Ihan mielenkiintoista. Sitten onko 14 missä päin? Tuolla. Okei, okay, delicate me when I realize that my eyeliner is flawless. Täällä on eyeliner stencils, eli tämmösiä sapluunoita kolme erilaista. Semmosia perusmuovisia, oletan perusmuovisia semmosia lätkiä. Sitten 15. Okay, snowflakes, pretty crystals inspire me doing my eye makeup. Täällä onkin valkoinen kajaali eyelineri, joka on saanut ylleen tämmöisen oranssin ulkoasuun.
Tämä on itse asiassa semmoinen aika perustuote, mikä Essensin kalenterista yleensä tulee. Sitten 16 löytyy täältä. Täällä on ilmeisesti joku isompi, tai nyt isompi tuote, mutta joku muu, kun en mennyt aueta. Fun. What I am having when trying out new hairstyles. Hyvin pieni tämmönen vaaleanpunainen hiusklipsi löytyy sieltä. Sitten 17 on täällä. Christmas lights, lumination that are just as bright as my highlighter. Ja täältä löytyy golden highlighter. Tässä on kanssa nätti tää pakkaus. Ja hyvin samantyylinen taas tullut viimekin vuonna. On ihan kivoja. Ei ole mitään super minikokoja nuo tuotteet. Vaan niistä kumminkin riittää varmasti ihan useammaksi kerraksi tai vuodeksi, riippuen miten usein käyttää. Luukku 18. Joy, the feeling of groomed nails. Täällä löytyy tämmönen hyvin glitterinen sydämenmuotoinen kynsiviila. Eli tämä puoli on itse asiassa viila, mutta tää on vaan tämmönen koriste. Sitten luukku 19. Winter, the season I love my lip balm the most. Shimmer lip balm. Tätäkään en sen kummemmin aukase, sillä en ihan ole varma jotenkin itselleni. En välitä yleensä shimmeristä huulituotteessa, kun niitä on yleensä sitten joka paikassa. Se taitaa olla luukku 20. Eli viimeistä nelikkoa viedään. Se lukee Perfection, my eyeliner. Christmas eyeliner brush, ja oletan, että tää on sama liuku värjätty. Kyllä. Viime vuonna siveltimissä taisi olla se, siinä se raidallinen kuvio, niin kuin polkkakarkissa. Sitten 21. Täällä lukee Advent, the best reason to get a manicure. Minimatte Nail Top Coat. Täällä on siis tämmönen matta päällyslakka. Sitten 22. Tää on jo vähän hajonnut tää. Niin repäisen tämän vaan täältä. Glitter, the simple add-on to get me in a good mood. Täällä on glitter eyebrow tweezers. Tämmöset pienet. Muistaakseni tämmöset tuli viime vuonna. Koska minulla on aika samantyyliset tämmöiset jo olemassa. Mutta ne taas olla ei-glitteriset ja semmoset fuksian väriset. Sitten luku 23. Täällä on joku naamio kenties. Holidays, time to relax and use my new eye patches. Eli tämmöiset kertakäyttöiset, sydämen muotoiset, hydrogeeli, silmänalusnaamiot.
Ja nämä laitetaan siis puhdistetulle kasvoin, tai siis kasvoiniholle tuon silmän ympärysalueelle annetaan vakuuttaa 15 minuuttia. Ja tosiaankin nämä on kertakäyttöiset. Ja viimeinen luukku löytyy täältä. Merry everything and happy always. What we wish for you and your loved ones. Täältä löytyy Essensen huuliöljy. Täältä löytyy avokaado ja vadelmaöljyä. Ja siinä oli tämä kalenteri. Ja ajattelin, että koska tiedän, että en jätä kaikkia tuotteita itselleni, niin kun jätät kommentin tuonne kommenttiboksiin, niin osallistut tuotepaketin arvontaan, mistä löytyy juuri nähtyjä tuotteita. Voi olla, että sieltä löytyy suurin osa näistä tuotteista, kunhan mietin, että mitä mahdollisesti jätän itselleni. Mutta käydään vielä pikaisesti läpi, mitä sieltä löytyi. Ensimmäiset 6 luukkua näytti täältä. Näkyyköhän ne, jos laitan tähän. Näin. Tässä oli siis se sivellin. Eli tuon näköiset. Eyeshadow and brow highlighter, huulipuna, kynsilakka, sivellin. Sitten oli kulmageeli ja tuommoinen läpinäkyvä puuteri. Sitten 7-12. Sieltä löytyy kynsitarrat, hultarajauskynä, huulikiilto, kynsille ja kasvoille tarkoitetut tämmöiset helmet. Tämmöinen ripsi ja kulma, semmoinen sivellin. Ja sitten löytyy tämä kynsilakka. Sitten seuraavassa erässä oli tämmöinen holograafinen ilmeisesti keelinaamio. Sitten löytyy nämä muotit kulmille. Sitten valkoinen eyelineri. Hiusklipsi. Highlighteri. Ja tämmönen kynsiviila. Huulivoide. Eyeliner sivellin. Matta päällyslakka. Sitten oli ne pinsetit. Silmän alussa naamiot. Sekä sitten oli viimeisenä tää huuliöljy. Ja siinä oli koko kalenterin sisältö. Kirjoittelen arvonnan ohjeet vielä tuonne tuohon lisätietoboksiin ja laitan sen kommenttina, jos muistan, niin sitten vielä siihen kommenttikenttään. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!